Ihan paska kamera. Missä se on? Löydettiinkö me perille? Mikä vittu tää on? Okei. Okay. No niin, me ollaan nyt viidosta viimein saavuttu tänne Arto Laurille. Moi Arto. Moi. Joo, nyt on hieno tilanne, kun on julkiksi ja niin, ettei oikein ovi kiinni mahdu. Täällä on niin mun katsojien kysymyksiä tosiaan vähän niin kuin Niilo ja Onnin kanssa. Joo. Millainen olisi unelmallinen yhteiskunta? Joo. Tämä on aika vaikeita kysymyksiä. Heti lähti helposta liikkeelle. Joo, kyllä se on, sanotaan, että ihmisiä tarvitsisi kuunnella. Se on niin kuin ehdottomasti yksi oleellinen osa, että ihmiset saisivat. Sitten on tehty nimittäin tutkimukset viljelijöiden aikana, silloin kun ihmiset ei ole, oli valtio heikko ja ihmiset oli vahvoilla siellä, niin silloin tehtiin suurimmat taloudelliset nousut. Ihmiskunnan muisto. Eli se on periaatteessa, onko tosiaan, että ihmisiä tahtisi kuunnella. Se on mun mielestä yksi sellainen ihan keskeinen elementti. Oletko sä katsonut Niilo 22? Mitä mieltä sä oot Niilosta? No, Niilohan on hyvin saanut homman eteenpäin. Kyllä mä katselen Niiloa ja tosiaankin niin. Vinkkinä vaan, että tehän kävitte siellä vierasilla, ketkä mä senkin katsoin. Että kyllä Niilo tännekin sopii, että ei siinä mitään. Joo, Niilo tekee ihan oma omintakeista. Hänellähän on se tyyli aika omintakeinen just, että hän erottuu massasta. Sehän on tässä ihan oleellinen. Niinhän säkin erotut vaan massasta. Niin. Kekkiloista. Onko Suomessa louhittu ydinpolttoainetta? On. Se on Askolossa ja Enossa on kaivettu useita vuosia. Nyt siellä on käynnistymässä 10 000 neliökilometrin kokoiset jättimäiset. Aivan mielettömän kauheat. Mä kuulin just, että onko se 30 000 neliökilometriä Suomen maasto on varattu kaivoksille ja uraanijätteille ja tämmöisille kaikille. Että kyllä kohtuu. Kuinka vanha sä oot? Liian vanha. Joo, ei sen. 60 täytiin juuri. Kyllä. Kyllä. Niin. Ja mä katsoin, ei ole kovin, se on Jallissa suurin piirtein musta vanhempi YouTubesta, että mähän olen ihan niin kuin kaikista vanhempi, mitä löytyi. Mm-hmm. Siellä ei kovin monta tosi ole. Miksi aloitit tubettamisen? Joo, siis sanotaan, että tässähän on kyse sananvapaudesta ja ihmisten oikeudesta tietää totuutta näistä asioista. Eli mun ruvettiin sensuroimaan, kun mä olin noissa foorumeissa ja muissa kaikissa, niin ruvettiin ankarasti sensuroimaan. Ja mä niin kuin läksin siitä liikkeelle, että ja niin kauan kuin yksikin kanava löytyi, mihin mä saan näitä totuuksia julkaistu, siis 30 vuoden ammattilaisen totuuksia, niin kauan mä sitä jatkan, että tämä on käytännössä 99% foorumista mä olen sensuroitu jo, että kyllä tässä niin kuin aika pohjilla mennä siinä mielessä, mutta YouTube on toistaiseksi ainakin ollut auki vielä. Aika jännä sinänsä. On. Ja se, mun täytyy vielä sanoa, että mä kysyin näitä nettipoliisilta, että minkä takia ne sensuroi, ja sanoit, että ei sen takia, että sä valettelee, vaan sen takia, kun sä kerrät sellaisia totuuksia, mitä on sovittu, että niitä ei saa sanoa. Se on se koko homma juju. He on kuulemma sopinut, minä en ole sopinut. Sen takia mä näin kertoilenkin. Tilaatko Arto Lauri kanava kanssa? Sitähän mä tunnettu olen kanssa. Arto Lauri tilaakseen. Sitä kommenttia näkee kyllä vähän kaikkialla. Se voi joku. Täällä on paljon kysytty, että ootko sä tosissas kaikissa videoissa? Niin, sanotaan, että ei sitä ai sanotaankin, että nuoriso vielä pistää niin vitsiä ja jokeakin. Mutta kyllä se sanotaan, että siinä kun sä rupeaa olemaan. Sun rupeaa ikätulma siinä 130 kriisiä ja 40 kriisiä, niin kyllä ne. Kyllä ihminen aion niin enemmän ja enemmän ikään kuin pettynyt maailmaa ja niin kuin tekemisissä tosissaan. Koska siinä on myöskin se juttu, että meikäläisen keijällä niin ei mulla ole niin kauhean paljon välttämättä elinikäaikaa, niin mä ajattelin, että kyllä täytyisi ottaa niin ihmisiä kertoa siitä tietämyksestä, mitä mä tiedän. Mm. Et sanotaan, että eihän sitä pakko ole uskoa eikä ottaa tosissaan, mutta kyllä mä näitä puhun. Mä puhun niin siitä, mistä minä ammatillisesti tiedän. Onko supo yrittänyt lahjoa sua hiljaiseksi vai onko ne vaan uhkailu? Kyllä mulla on tehty useitakin tarjouksia. Ihan suoraan niin saada blankkosekkiä lyötty nokaa, että sano vaan se rahasumma, millä se vaikenee. Että kyllä tämä on ydinvoimateollisuudessa perinne. Ja nimenomaan ihan Rauno Mokasta lähti on pistänyt tämmöisiä kuvioita, että mikä se summa on. Ja hyvä esimerkki, kun se on kysynyt luottamusmiehet, että millä summalla Arto vaikeni, niin se luottamusmies on sanonut, että ei semmoista summaa löydykään. Ja sitten niin se kyseli muuta sitä, mä sanoin, että ei mulla ole paljon tuohon lisää, että minä en ihmisiä niin kuin ihmisten terveyttä myy. Sillä tiedolla, mitä mulla on, niin ei ole muuta vaihtoehtoa.